No niin, tänään oli tarkoitus lähteä tuonne Rossoon, Lappeenrannan Rossoon. Ja me rupesin katselemaan tätä pizzalistaa. Ja tää on aivan helvetin kallis. Täällä on joku broileripizza, 18,90. Fantasiapizza, jonka itse otan 19,50. Ja sitten tämmöistä ihan perus 17,90, 17,90. Niin oli jo ihan oikeasti pakko vertailukohdaksi avata täältä pari muuta pizzeriaa kuin Rosso ja katsoa, että paljon nämä pyytää pizzoista. Pizzeria Luka. Olisiko tämä kuin Helsingin yksi suosituimpia? Katsotaas. Joo. Sama hintaista kuin pizzeria Lukas Lauttasaaressa. Mites pizzeria 450, napolilaista artisanipizzaa? Mitähän? Huomattavasti edullisempaa kuin Rossossa. Ja me veikkaat on pikkasen enemmän käsityötä kuin purkki auki ja pizzan päälle. Mites joku porilainen ihana suosittu paikka hänkin. No sama hinta kuin Rossossa. Ja tääkin varmaan me voisi kuvitella, että tää niinku lähtökohtaisesti saattaa olla ihan inasen eri juttu kuin valmis tukkukama. Juu. Pakkasivat laukkunsa, suuntasivat Firenzeen oppimaan oikean pizzan valmistamisen saloja. Niin on tässä varmaan eroa, että ootko käynyt Italiassa opiskelle pizzatekoa vai ootko ammattikoulu työharjoittelussa? Miten se Via Tribunaali? No, sama hinta kuin Rossossa. Et ei tässä mitään. Kovat odotukset tällä hinnalla. Niin kuin Suomen kalleimpien pizzojen joukkoon pääsee Rosso Iso Kristina Lappeenranta. Saa olla varmaan aika tikissä. Voi luoja, siis huhhuh. Aivan saatanan kallistaa. Dudiin! Ruskean pahvilaatikon sisällä. Kaupungin kallein pizza. Jaa. Otin fantasiapizzan, johon en ottanut rukolaa, koska mielestäni rukola on yrjöttävin asia, mitä voi pizzan päälle laittaa. No. Tosi pehmeä reuna. Aika hiton pehmeä pohjakin. Jyrki. Tämä on vähän niin kuin tuommoisen 9-luokkalaisen tekele köksätunnilla. Todella vaalea pohja. No, positiivisen asian. Parmesaan vaikuttaa olevan laitettu uunin jälkeen. Juuri niin kuin se kuuluu laittaakin. Reunat. Ihan himmeitä pullaa. Niin kuin aivan himmeitä pullaa. Tosi vaalea pohja. Ihan sama vika. Vaikka hinta on melkein 20. Jos tästä viedään pekoni, pepperoni ja parmesaan pois, ei maistu miltään. Niin kuin täällä on puolet pizzareunoista on niinku ruskeita. Sitten toinen puoli on vaaleita. Taitaa olla pizzaunissa joku vika. Joo. Reunat ei jatkoon. Pohja ei jatkoon. Hyvää pizzan kanssa. Täytön määrä. Ihan jees. Tosi pliisun makunen. Tää on muutenkin tosi kevyt. Ei meillä tuntee niinku, että
Oli niin kevyt laatikko, että epäilin kävelymatkalla kotiin, että liekkö siellä mitään edes on. Tässä nyt niin lähti kaikki heti aamusta, kun me tsekkasin se pizzalista ja katsoin paljon tää maksaa. Niin minä olen löytänyt vielä yhtään asiaa, mikä niinku, miksi tämä maksaa niin paljon kuin maksaa. Hyvä, ettei selaamissa kesätarjouksessani 3 pizzaa tän hinnalla. Tässä on vähän semmonen ongelma, että niin kuin jossain Maanin pizzoissa voi jo suoraan sanoa, että sitä, siinä on sen verran sielua, että niin kuin näkee, että sitä kokki ei kiinnosta hevon vittuakaan tehdä sitä pizzaa. Tässä ei ole kyllä niin kuin aistettavissa sitä sielua, edes sitä, että niin kuin, ei mitään. Nää on tällaisia. Jos tässä kauttaaltaan niin kuin tämmönen. Tämähän on ihan järkevä. Tosi tää pohja on siltikin ihan uskomattoman vaalea. Mutta tää puoliksi tällainen. Tää on ihan kuin tää on pehmeä ja valkoinen. Ihan. Niinku 20. Tuhota. Ei mieltä ihan hirveesti keksi kyllä mitään niinku hyvää sanottavaa tästä. Tää on niinku enemmän peruslätty kuin Kepulan peruslätty, mikä on jo sinällä aika suoritus. Me tiedän, että S-ryhmällä tärkeintä ruoanlaitossa on se, mitä jää viivan alapuolelle. Katteet. Ei paskaakaan väliä, miltä ruoka maistuu. Niin sen sit näkee tässä. Sitä on niinku tämmönen makujen hautausmaa. Tavarat tulee keittiöön. Sitten ne kuolee. Ja sitten ne en taju. Jos tämä maksaisi alle 10, voisin suositella ehkä tällä hinnalla. Mutta niin kuin tällä hinnalla, niin minun täytyy sanoa ihan suoraan, minä tiesin, mitä tuleman pitää. Mutta niin kuin pizzana, tämä on ihan semmoinen just mitä Lappeenrannasta saa. Ei huono, mutta ei missään nimessä hyvätä. Sitten kun tähän lintataan päälle semmoinen 9€ ylihintaa, niin käsissä on ehkä meikän pizzakanavan hintalaatusuhteeltaan karmaisevin kokemus. Ei siis, tää ei maistu pahalle, koska tää ei maistu miltään. Reunat on pehmeet, pohja on pehmeä, rukola, mitä? Ainoat positiiviset asiat meissä olisi täyten määrä, juuston määrä ja täytteiden määrä. Tomaattikastike, liekko on. 10 voisin ehkä ostaa uudestaan, en. Mutta tähän hintaan, niin kouluarvoasteikolla. -6. Ei. 5.5. Joo. Ei mene omaa käsitykseni. Tämän ja tämän kanssa tämän nyt syö. No, sitä tehdään mitä konserni vaatii. Tai mikä ei onkaan. Ja lopputulos on sitten tää. Hajuton, väritön, mauton.